On olemassa suuria tavoitteita, jotka eivät toteudu ilman erikoishuomiota. Niille tarvitaan johtamisen neljää kulmakiveä. Ensinnäkin yksilöllä on oltava suuria tavoitteita vain yksi kerralla. Arjen operatiivinen työ ajaa muuten yli. Toiseksi, meidän kunkin on itse selvitettävä, mikä on se tekemismittari, joka synnyttää tuloksen. Jos haluan pudottaa painoa, kilot ovat tulosmittari, mutta kalorit ja liikunta tuottaa tuloksen. Voit vain johtaa tekemistä, tulos on jo menneisyyttä. Kolmanneksi tarvitset ohjaustaulun, josta näkyy status, missä mennään ja paljonko on vielä aikaa jäljellä. Kun yksilö näkee tilanteen, se motivoi. Lyhyt puolen tunnin viikkokokous on neljäs asia. Mitä saimme aikaan viime viikolla ja mitä lupaamme tehdä tavoitteelle seuraavalla viikolla? Lyhyt kirjaus ohjaustaululle. Tavallisin virhe on, että on liikaa asioita ja sitten kaikki asiat venyy, ei ole aikaa millekään. Priorisointi ja tapa, millä kukin johtaa itseään, ratkaisee. Käytä kulmakiviä johtamiseen.